siinä se sitten. Toi nyt saa kiehua. Ja kello oli suurin piirtein, sanotaan, että se oli varttia yli. Niin se saa siinä ainakin 1,5 tuntia tolla lämmöllä, mitä se nyt on, niin kiehua. Ja tuossa jotain. Tuo se oikee. Toi tossa. Se on toi kun se on. Se on nelosella, mutta toi kun se on vähän toinen paskanen, niin se ei näy tosta säätönupista. Nyt se saa siinä kiehua. Ja hieman joku laskee lämpöä tuon pikalevylle sitä paitti. Sulatuksessakin vierähti oma aikansa tuossa hirvenlihan sulatuksessa. Mulla ei näistä ole oikein paljon kokemusta. Minäkin tein siinä semmoisen lievän virhearvio, että arvioin noin vaaleet osat, kun oli jäisiä, niin että ne olisi jotain semmosia luunosia. Mutta ei ne ollutkaan, vaan ne oli ihan tommosia ja on edelleen niin kalvoja. Mä sinne jossain määrin laitoin suoraan silmämääräisesti. Katajan Mariakin minulta kyllä löytyy. Kun toi koira tossa, niin se pyysi ulos, mutta mulla oli vähän niinku sillä, että kun oikein voinut se samalla kertaa pienen määrän tonne laitoon piippuria. Tässä täytyy nyt tosiaan ottaa se, että ja sehän siinä onkin se pääpointti, että tuo liha tai lihat, mitä tonne on laitettu, noi palat, niin on täysin kypsiä tosta hirven lihassa. Pistä yhden pitun pussin tonne kaatua. No niin, nyt. Siinä se on. Oikos. Ei kun joo, toi jotain Rumforkin leivin jauhetta toi yksi. Mut joo. Tosiaan se suola, niin se on merisuolaa, mitä tonne laitoi. Tosin se suolan laitto, se on vähän semmoista silmämääräisesti laitettu, että nyt se saa siinä sitten rauhassa niin kypsetä. Sitten kun se on kypsää, niin se voi vähän jossain määrin puukon avulla palotella ja sitten lisätä sinne jotain sellaisia mausteita, niin kuin katajan marjajauhetta minulta sitä jostain. Joko täältä tai sitten tuolta kaapista niin löytynee. Tuosta on toi toinen nuppi puuttunut jo pitemmän aikaa. Ja on minua niin kauheasti haitannut.